Moikka kaikki! Mä ajattelin, että tänään tehdään jotain uutta, joten niin syntyi tämä video. Mä sain Yves Rockerilta sellaisen joulukalenterin, mikä ei ole ihan perinteinen suklaakalenteri, vaan tää sisältää 24 kauneuteen liittyvää tuotetta. Ja mä ajattelin, että tänään vähän kurkitaan niiden pakettien sisään. Mä en tietenkään jaksanut odottaa joulukuun ensimmäiseen päivään, jolloin mä olisin saanut avata ensimmäisen paketin, vaan mä avasin ne kaikki kerralla. Paljon hauskempaa. Jos et halua tietää, mitä tämä joulukalenteri sisältää, älä katso tätä videoa pidemmälle. Nimittäin mä aion paljastaa täältä kaikkia ihania juttuja. Mutta en kaikkea, koska pieni jännitys on kiva pitää yllä. Eli tämä joulukalenteri sisältää 24 tällaista pussia, ja jokainen sisältää yhden tuotteen. Eli tästä tulee ihan huikea määrä kaikkea ihanaa. Koska kukaan ei halua ostaa sikaa säkissä, tai ainakaan minä, mä ajattelin, että mä voisin näyttää täältä jotain tuotteita teille. Ja sitten voitte itse katsoa, että hei, tosta mä tykkään, tosta mä en tykkää. Hyi, mikä toi tuote on. No ei, sori. Back to business. Mä jaoin nämä tuotteet 4 eri kategoriaa. Eli täältä löytyy meikkejä. Sitten täältä löytyy kosteuttavia tuotteita, kaikkia rasvoja ja semmosia. Sitten täältä löytyy puhdistustuotteita ja kuorintatuotteita. Ja sitten täällä on vielä semmonen kategoria kuin muut. En kerro, mitä se tarkoittaa. No kerronpas. Mutta en ihan vielä. Eka mä voisin näyttää jotain lemppareita, mistä mä itse tykkäsin eniten. Eli täällä on tällainen naamarasva, tai kasvorasva, jos nätimmin sanotaan. Tää oli ihana. Mun iho on tosi kuiva, joten mä tykkään kaikista kosteuttavista jutuista. Ja tää tuoksuu ihanalle. Ei liian voimakkaalle, vaan sellaiselle miedon. Mikäköhän tää tuoksu itse asiassa on? Onkohan tässä jotain hunajaa? Joka tapauksessa miellyttävä tuoksu. Ja mä kokeilin tätä mun kämmenellä eilen. Ja tää on just sopivan paksunen. Semmonen kosteuttava, mutta ei kuitenkaan liian paksu, että iho jää semmoiseksi just hyvä. Tästä mä tykkään. Sitten täällä on... Mä rakastan kaikkia tällaisia vartalorasvoja. Tää on tällainen body cream. Tässä kans tää tuoksu on ihana. Tää tuoksuu jollekin omenalle tai jollekin ihan sikahyvä tuoksu. Ei myöskään liian voimakas. Mä en tykkää semmosesta superparfyymin tuoksusta. Täällä mä läträän aina suihkun jälkeen. No sitten uusi tuttavuus on kuiva öljy. Ja kuivan ihon omistavana ihmisenä ajattelin, että ihan sikakivaa kokeilla jotain tällaista. Ja kokeilin tätä tietysti heti. Iho tuli heti semmoseksi nuorekkaamman näköiseksi, semmoseksi terveen kosteutetuksi. Ei näytä niinku semmoiselta kurppaselta autiomaalta, niin kuin mun iho joskus. Tässä on kans tällainen tuoksu mukana. Vähän voimakkaampi kuin noi. Ehkä voisi olla vähän miedompi. Mut silti tykkään tästä tosi paljon, ja tää tuli lemppareihin kanssa. Ehdottomasti. Tästä huomaa, että mä tykkään noita kosteuttavista jutuista ehkä eniten. Ja täällä oli hiuksille ihanaa. Näkyykö? Tällainen täsmähoito. Miksi tätä nyt sanotaan? Siis tämmönen hoitoaine, mikä jätetään näihin latvoihin. Se on niinku hiusnaamio, eli sitä ei huuhdella pois ollenkaan. Tästä dikkaan. Just latvat on sellaiset, mitkä mulla yleensä kuivuu, ja täällä tuli heti semmoset niinku hyvän tuntuiset latvat. Tän nimi on Repair Balm Dry Ends. Tykkään tästä. No sitten siirrytään meikkeihin. Yksi ehdoton suosikki, mikä mulla jo on, mutta eri värisenä, mistä mä oon tykännyt ihan sikana, on tällainen irtoluomiväri. Tää on ihan huikea. Mä pidän sitä itse asiassa nytkin, laitoin sitä heti silmiin tonne ulkonurkkaan tohon creaseen, eli tohon luomivakoon. Ja mulla on aikaisemmin tällainen kultainen samanlainen. Ja nää on ihan sikahyviä, jos haluu, että silmästä poppaa se väri. Eli näissä on tämmönen metallin hohto. Tää on kultainen ja tämän joulukalenterin mukaan tuli tällainen metallinen. Eli mä teen silleen, että mä kastan siveltimen ensin. Sitten mä laitan tätä luomiväriä tähän korkkiin. Ja sit siveltimellä otan sitä siitä ja levittelen tonne. Tosi kiva, tosi hyvä. Ja paljon tää maksaa. Mähän on tietysti selvittänyt muuten, että paljon nämä kaikki maksaa. Niitä ei lukenut missään. Mä kävin itse kaikki googlaamassa. Pitääkö tää oikeasti paikkansa? Mutta siis katsotaan. Mä otin nää ylös myös. Tän hinta on 14,90. Ja tää tulee tossa mukana. Tosi kiva. No sitten uusi tuttavuus, mistä olin myös tosi fiiliksissä. En oo ennen kokeillut. Oli tällainen silmämeikin pohjustaja. Kokeilin siis sitä nyt tietysti heti. Ja tää teki silleen tosta silmästä. Mä laitoin sitä tohon niinku
luomivärin alle, niin tää teki tosta silmästä sellaisen tasaisemman. Eli siihen tarttu sit noi värit paremmin ja ei ehkä jäänyt silleen väriä sinne jonnekin pikkuryppyihin, vaan tää teki siis silmästä sellaisen smoothimman. Heilutteleks mä näitä tuotteita niinku liikaa? Anyway, siinä oli mun niinku top 6 lempparit. Mä laskin, että nämä 6 mun lempparituotetta makso 77,40, jos ne ois niinku ostanut erikseen. Eli jos tähän maksaisi 2 euroa päälle, niin sit sais nämä kaikki loput tuotteet. Eli 18 tuotetta 2 eurolla. Pretty good deal. Mut joo, mä voin sit vielä ottaa täältä vielä, koska näähän oli mun lemppareita, ei nää välttämättä kaikkien lemppareita oo. Täällä oli tämmönen, mikä on aika mielenkiintoinen, mitä en oo kokeillut ennen. Täällä oli tällainen huuhteluetikka hiuksille. Tää saa hiukset kiiltämään ihan uudelleen. Eli tässä sanotaan, että levitä hiuksiin tasaisesti ennen viimeistä huuhtelua antaaksesi niille upeaa kiiltoa. Eli tää on aika mielenkiintoinen. Tästä mä tykkään kanssa. Mä tykkään just, että jos tällaisissa paketeissa tulee jotain sellaista, mitä ei välttämättä ole ikinä testannut, niin pääsee sitten kokeilemaan. Meikkipuolesta täällä tuli myös tällainen juttu, mitä en ole ennen kokeillut, mutta aika innoissaan kokeilen. Eli tää on tällainen meikin kiinnittäjä luomivärille. Eli varsinkin jos käyttää jotain tällaista irtoluomiväriä, niin tällä pystyy niinku asettaa sen luomivärin silleen, että se ei varise sit näille poskille. Sitten tuli huulikiiltoa. Itse asiassa tän nimi on Sexy Pulp. Tai siis tää on sarja Sexy Pulp. Mulla on tästä ripsiväri. Tykkään siitä ihan sikana, joten tästä on myös korkeat odotukset. No sitten se muut kategoria, mistä mä sanoin, mitä se tarkoittaa. No, täällä on kynsilakkoja. Aika jees. Mä lakkaan omat kynnet melkein joka päivä. Paitsi snappäjät ehkä tietää, että en ihan joka päivä. Tää koko joulukalenteripaketti sisälsi 23 tuotetta, mistä mä olin ihan fiiliksissä. Aina silleen, wow, ihana, mä aina haluan kokeilla, ihanaa, kattokaa nyt tätäkin. Siis tää on tällainen kuoriva suihkukeeli, ihan sika, ihana, nää tuoksuu ihanille. Sitten täällä oli tämmönen hand cream, täällä on huulirasvaa, täällä on meikin poistoaineet, siis täällä on ihan sikan kaikkea. Mut yksi tuote, ei mulle. Tää oli onneksi tällainen testikoko. Tästä tulee 21 täyskokoista pakkausta ja 3 3 testikokoista pakkausta. Tää oli onneksi semmonen testikokoinen, tämmönen hajuvesi. Eli tästä tuli tämmönen hajuvesi. Ei ihan mun lemppari. Tää on niinku aika tujun tuoksunen. Siis tää on onneksi raikas. Mä tykkään raikkaasta. Mutta tää on aika voimakas. Ehkä se on ihan hyvä, sitten ei tarvi laittaa tätä niin paljon. Mutta tää ei kuitenkaan mennyt ihan sinne mun lempparikärkeen. Ajattelin vaan kertoa jotain sellaistakin, mistä ei välttämättä tykännyt niin paljon. Mä oon itse sellainen, että mä haluun niin kuin arvoa mun rahoille. Eli jos mä ostan jotain, mä en tykkää, että siinä on jotain ilmaa. Että mä maksan jostain ilmasta. Niin sen takia mä tykkään itse tästä paketista tosi paljon. Tämän koko paketin arvo on 228 euroa, 20 senttiä. Mutta nyt rajoitetun ajan tän saa 79 euroa 90 sentillä. Eli ihan huikea tarjous. Ja sit voi miettiä just silleen, että kannattaako ostaa. Että jos tietty määrä tuotteet maksaa jo, esimerkiksi nämä mun lempparit maksaa 77 euroa. Ja sit saa sen 18 tuotet siihen vielä 2 euroa kaupan päälle vähän niinku, että kannattaako ostaa vai ei. Näitä joulukalentereita on tarjolla vaan rajoitetun määrän. Ja tämä tarjous on voimassa kanssa vaan rajoitetun ajan. Kannattaa olla liikkeellä. Tämä ei tule kestää ikuisesti. Nämä on ollut tosi suosittuja. Viime vuonna nämä myytiin loppuun. Joten jos haluat hyödyntää tällaisen supertarjouksen, niin kannattaa olla nopea. Anyway, sellaista tänään. Oli ihan hauskaa tehdä tätä videoa. Tosi vaivaannuttavaa ja outoa, mutta toivottavasti tykkäätte. Mä voin pistää linkin tämän videon alle tähän joulukalenteriin, jos haluatte katsoa, miltä se näyttää, mutta sieltä sivulta ei tosissaan näe, että mitä tämä paketti sisältää. Toivottavasti piditte videosta, peukut ylös, jos piditte. Ja tilatkaa mun kanavaa, koska mä ajattelin, että näyttäisi kiva tehdä lisää myös. Nähdään taas. Moikka!